Morjesta. Tervetuloa Erkki Persereikä TVC. Tämä on Erkki Persereikä TV. Tänään käsitellään aiheita muun muassa persereijästä. Joo, minä tänään oli tarkoitus, että kuvasin niin Aatossa. Aatossa vähän pätkä, mutta se sitten mulla oli tämmöisellä jalustalla tämä kamera, siitä penki pianojaasta, niin sillä ollut, mutta ei vittu. Se tärisi niin paljon, että ei sitä kehto julkaista. Niin hirveästi tärisi se kuva, että se pitää jotain, en tiedä miten se, millä emukupilla sen sinne tunkkaa sitten. Kun ajaa Aatolla ja kuvaa. Pitääkö sitä kädessä pitää tuommoisella tikulla. Tuossa valoosuudesta mä en tiedä, että missä vituussa tämän kameran nuo. Minä en ole löytänyt noita sietäjä. Sitä joutuu vähän valoosuuden mukaan, sitten pitää sijättää tuota kamerata, kun jos on huono valo, niin valaistus, niin se ei ole silloin niin hyvä se homma. Kuva ei ole ihan niin hyvä, jos on, no en minä tiedä vittu. Mutta niin paikuttaa, että jos on niinku alahuoneessa ainakin, niin näytä sitä, että se vähän niinku jotain, niin se kuva en minä tiedä. Mutta eipä tulla niin väliä. Mutta niin, se hevonen. Hevonen tuli tänne, niin minä, mulla nyt ei tähän pätkä ole tämän enempää sanomista, niin lähettää sitä hevosta nyt kahtomaan. No niin. Täällä on hevonen. Otahan Heenne on tuossa. Tuossa se heenne. Syötkö? Ei. No syötkö sinä heenne? Varmasti syöt. Sinä syöt. Pitää tehdä sitten tälle hevoselle niin telinne tähän sivuun vavoille ja käydä kalassa sen. Emi, etkä karkku? Kuka se tiellä juoksoo karkku? Isi. Tiellä ollaan vatuun syönnissä Emin kanssa. Vattuja. Tuossa on semmonen vatuun pitelemiskolo. Tuossa voisi laitetaan tuohon niin makustelemaan.